Vuoden 1924 marraskuussa puolustusministeriö päättää siirtää maalentokoulun Santahaminasta Etelä-Pohjanmaalle. Lentotiedustelun perusteella sopiva lentokentän paikka löytyy Kauhavalta. Maanomistajien kanssa on ongelmia päästä sopimukseen maa-alueen hinnasta. Kauhavalaisten maanomistajien pyytämä hinta on moninkertainen käypään myyntihintaan nähden. Asiat alkavat edetä vasta, kun Ville Orremaa ja paikkakunnalla suurta arvonantoa nauttinut pastori Rantanen sekä maanviljelijä Vihtori Niemi alkavat hoitaa asiaa alueen maanomistajien kanssa. Kivimäen tasangosta ja Ontonnevan pelto aukeamista kirjoitetaan ensimmäinen kauppasopimus elokuussa 1924. Maata ostetaan lisää ja viimeinen kauppasopimus allekirjoitetaan tammikuussa 1926. Lentokentän rakennustöihin päästään jo 2 vuoden päästä tästä 1927. 14. päivä heinäkuuta 1927 ensimmäiset 2 lentokonetta laskeutuvat Kauhavan kentälle. Tuona päivänä on Lapualla maanpuolustuspäivä, ja nuo 2 konetta käyvät esittämässä lapualaisille taitolentoa. Kauhavalle ensimmäinen lentovierailu on suuri merkkitapaus, ja kaikki kynnelle kykenevät tulevat ihastelemaan 2 lentokonetta Nurmikentälle. Ilmailukoulun rakennusten rakennustyöt aloitetaan seuraavan vuoden keväällä 1928 ja ne tulevat työllistämään 250 kauhavalaista. Jotkut maanomistajat pelkäävät suuren miesjoukon tuloa paikkakunnalle. Aviottomien lasten ruokkiminen kun tulisi kunnalle kalliiksi. Aviottomista lapsista ei ole tietoa, mutta sehän on selvä, että kanssakäymistä syntyy Kauhavan tyttöjen ja lentäjäpoikien välillä. Ja nuorisoseuran tanssit vetävät porukkaa tuvan täydeltä. Olipa eräs emäntä Kauhavan Hirviöiltä valmistelemassa tyttärensä ja lentokadetin häitä. Kateellinen naapurin emäntä tuli kysymään, löytyisikö hän hänenkin tyttärelleen yhtä komeaa sulhasta. Tähän oli emäntä tokaissut. Ei näitä sinitakkisia karetteja kaikille riitä. Itsenäistyneen Suomen asevoimissa tuli vuonna 1923 tärkeäksi kehittää sotilasilmailua. Lentäjien koulutus oli aiemmin tapahtunut Helsingin Santahaminassa. Nyt Suomen puolustuksen kannalta nähtiin tärkeäksi siirtää ilmailukoulu kauemmaksi sisämaahan.
Erittäin salaisissa muistioissa oli kirjattu syyt muuttoon. Ne olivat pakkolaskujen varalta maaston, tasaisuus ja paikan sijainti kaukana Neuvostoliiton rajalta. Rasti uuden ilmailukoulun ja lentokentän osalta piirrettiin kartalle Kauhavan paikalle vuonna 1924. Suomen puolustuslaitos päätti maalentokoulun siirrosta Santahaminasta Kauhavalle. Santahaminan merinäkymät vaihtuivat silmänkantamattomaan Latomereen. Martti Nurmi, jolla oli valokuvaamo, kävi kuvaamassa rakennustöiden sujumista Kauhavan lentokenttäalueella vuonna 1928. Silloin oli rakenteella linnakasarmi. Kuvassa etualalla on silloista uutta rakennustekniikkaa, lokerotiiltä. Tiilet valettiin Kauhavalla. Kentän rakennustyöt olivat edistyneet jo pitkälle, kun Santahaminasta siirrettiin junalla koko varuskunta ja henkilökunta Kauhavalle 6. päivä heinäkuuta 1929. Aseman henkilökunta oli ihmettelemässä valtavan pitkistä vaunujonoista purkautuvaa lentokalustoa ja henkilökuntaa. Varuskunnan muutto oli suurin siihen mennessä rautateitse suoritettuja joukko-osaston siirtoja. Vaunujen purku ja kaluston kuljetus kasarmialueelle aloitettiin välittömästi. Kuin kauhavalaisille sotaväen tehokkuutta näyttääkseen, nousi ilmailukoulun kone Kauhavan taivaalle jo 4 tunnin kuluttua junan saapumisen jälkeen. Kuitenkin vain muutama virka-asunto oli silloin valmis. Suurin osa henkilökunnasta majoittui vuokralle kylän taloihin. Rakennustyöt työllistivät yli 200 kauhavalaista. Rakennukset valmistuivat vuosien varrella. Koulurakennus vuonna 1931, sairaala 1935 ja oppilasasuntola vuonna 1936. Kun olosuhteet koulutuksen suhteen paranivat Kauhavalla, siirryttiin Santahaminan ajoilta lentokoulutuksessa uuteen järjestelyyn. Ennen eri paikoissa tapahtuva koulutus tapahtui nyt yksinomaan Kauhavan ilmailukoulussa. Lentokoulutuksen lisäksi koulutettiin muun muassa apumekaanikkoja sekä henkilökuntaa puhelinviestintään sekä valokuvaukseen. Kenttää kunnostettiin koko 30-luvun. Ilmailukoulun vaikutus Kauhavaan ja kauhavalaisiin oli suurta.
Lentokoulutus toi kylän elämään uutta ja ennennäkemätöntä. Moni kauhavalainen pääsi ohjaajakurssille tutustuttuaan lähietäisyydeltä kentän toimintaan. Yhteistyö pitäjän suojeluskunnan kanssa oli saumatonta ja ensimmäinen paraati pidettiin 1929 Kirkonkylän urheilukentällä. Yhteiset juhlatilaisuudet pidettiin yhdessä nuorisoseuran kanssa ja silloin järjestettiin ohjelmallisia iltamia. Pesäpallo- ja jalkapallootteluissa kohtasivat kyläläiset ja kenttäläiset. Ilmailupäivistä syntyi traditio, joka keräsi väkeä kaikista lähipitäjistä. Niissä oli ohjelmana muun muassa lentonäytös. Kentällä työskenteli paljon kauhaavalaisia, muun muassa sotilaskodissa ja erilaisissa työtehtävissä. Sodan uhka näkyi myös ilmailukoulussa, jonka nimi muutettiin ilmasotakouluksi. Kertausharjoitukset upseereille tulivat lakisääteiseksi vuonna 1935. Niissä annettiin muun muassa lentokoulutusta, ilma- ja ampuma- sekä pommituskoulutusta. Kaksi vuotta myöhemmin, vuonna 1937, keskityttiin ilmataistelutaitojen kehittämiseen. Kursseilla eroteltiin lentäjät, ohjaajat, hävittäjät sekä maayhteystoimintalaivuiden lentäjät. Samoin valittiin myös tähystäjät. Jokainen ilmastokoulussa lentokoulutuksen saanut tiesi nyt paikkansa. Lentokoulutuksessa keskityttiin sodassa tarvittaviin taitoihin. Niitä olivat luisukäännökset, pystykaarrot, pystykäännökset sekä syöksyharjoitukset. Koulutusta lisättiin myös taito-, yö-, ampuma- ja taistelukoulutuksessa. Kaikissa keskityttiin sodassa vaadittaviin taitoihin. Pakollisten reserviharjoitusten lisäksi toteutettiin myös vapaaehtoisia kertausharjoituksia, joihin upseeristo osallistui. Näin pidettiin lentotaitoja yllä ja niitä kehitettiin edelleen sodan vaatimalle tasolle. Koneiden lentäjät eivät yksin riitä, vaan tarvitaan mittava joukko muuta varusmiesten armeijaa. Vuodesta 1938 lähtien esikuntakomppaniassa koulutettiin apumekaanikkoja, viesti- ja erikoismiehistöjä. Näiden lisäksi koulutettiin kaasusuojeluun, valokuvaukseen sekä ilmatorjuntaan yhä enemmän miehiä. Suurin osa heistä oli Etelä-Pohjanmaalta. Sodan varalta yhteistyössä toimi 30-luvun puolivälin jälkeen Suomen ilmavoimat, Suomen ilmapuolustusliitto sekä ilmastokoulu Kauhavalla. Kaikissa keskityttiin vaativan tasoiseen sotakoulutukseen.
Kuten nyt tiedetään, miten vähällä sotakalustolla ja miehistöllä talvisodan lentäjät auttoivat Suomen itsenäisyyden säilymisen, oli tällä hyvin toteutetulla sotaan valmistautumisella ratkaiseva merkitys.